Oikein hyvää päivää ja tervetuloa Mielentie-kanavalle. Tänään puhumme tunnesäätelystä, taidosta, joka selittää paremmin henkistä kestävyyttä kuin motivaatio tai pelkkä tahdonvoima. Arjessa näemme tämän jatkuvasti. Kaksi ihmistä kohtaa saman vastoinkäymisen, toinen lamaantuu, menettää toimintakykynsä ja ajautuu reaktiosta toiseen. Toinen kokee samat tunteet, mutta pystyy silti toimimaan, ajattelemaan ja jatkamaan eteenpäin. Ero ei ole luonteessa eikä moraalisessa vahvuudessa. Ero on siinä, miten mieli ja hermosto käsittelevät sisäistä painetta. Tässä videossa pureudumme siihen, mitä tunnesäätely oikeasti on, mistä se rakentuu ja miksi se tekee ihmisestä kestävän silloinkin, kun elämä ei ole helppoa. Tunnesäätely tarkoittaa kykyä tunnistaa omat tunteet, ymmärtää niiden vaikutus ja ohjata omaa toimintaa niistä huolimatta. Se ei tarkoita tunteiden kieltämistä, sivuuttamista tai tukahduttamista, vaan sitä, että tunne ja toiminta eivät ole sama asia. Tunteet syntyvät automaattisesti hermoston ja aivojen toiminnan seurauksena, mutta se miten niihin vastataan on opittavassa oleva taito. Tässä kohdin ratkaiseva ero syntyy reaktiivisuuden ja säätelyn välillä. Reaktiivinen ihminen toimii suoraan tunteen ohjaamana, kun taas säätelevä ihminen tunnistaa tunteen ja luo pienen välin ennen toimintaa. Hyvä tunnesäätely lisää psykologista joustavuutta. Se mahdollistaa sen, että ihminen voi kohdata epämiellyttäviäkin tunteita ilman välitöntä pakoa, selittelyä tai puolustautumista. Huono tunnesäätely taas kaventaa käyttäytymistä. Ihminen alkaa vältellä tilanteita, ihmisiä tai tehtäviä, jotka herättävät vaikeita tunteita. Tällöin elämä alkaa rakentua enemmän tunteiden välttämisen kuin arvojen ja tavoitteiden ympärillä. On tärkeää ymmärtää, että tunnesäätely ei ole synnynnäinen ominaisuus tai persoonallisuuden piirre. Se on taito, joka kehittyy kokemuksen, mallien ja harjoittelun kautta. Ihminen ei ole heikko siksi, että hän reagoi voimakkaasti, vaan siksi, ettei hän ole vielä oppinut säätelemään reaktiota. Tunnesäätely ei tee elämästä helpompaa, mutta se tekee ihmisestä toimintakykyisemmän. Juuri tämä kyky toimia myös epämukavuuden keskellä erottaa kestävän ihmisen reaktiivisesta. Aivot on rakennettu reagoimaan uhkiin nopeasti, ja tätä todistaa amerikkalaisen neurotieteilijä Joseph Ledouxin tutkimukset. Ledaux osoitti, että pelkoa käsittelevä mantelitumake voi aktivoitua ennen kuin tietoinen ajattelu ehtii mukaan. Tämä tarkoittaa, että keho ja tunne reagoivat jo ennen kuin ihminen ymmärtää, mitä on tapahtumassa. Tällainen nopea reitti on ollut elintärkeä selviytymisen kannalta, mutta nykyympäristössä se voi johtaa ylikuormitukseen. Prefrontaalinen aivokuori vastaa harkinnasta, impulssien hillinnästä ja tunnesäätelystä. Kun stressi kasvaa, tämän alueen toiminta heikkenee. Kehossa vapautuvat stressihormonit, kuten kortisoli, ohjaavat resursseja pois harkitsevasta ajattelusta kohti nopeaa reagointia. Tämän seurauksena ihminen alkaa toimia lyhytnäköisemmin, tunnepohjaisemmin ja joustamattomammin. Kyse ei ole siitä, että ihminen ei yrittäisi tarpeeksi, vaan siitä, että hänen hermostonsa on siirtynyt selviytymistilaan. Jatkuva kuormitus tekee tunnesäätelystä erityisen vaikeaa. Kun stressi ei pääse purkautumaan ja palautuminen jää vähäiseksi, hermosto pysyy ylivireänä. Tällöin pienetkin ärsykkeet voivat tuntua ylivoimaisilta ja tunne-elämän säätely vaatii kohtuuttomasti energiaa. Tämä selittää, miksi samakin ihminen voi toisinaan kestää paljon ja toisinaan romahtaa. Tilanne ei kerro luonteesta tai moraalisesta vahvuudesta, vaan hermoston hetkellisestä kapasiteetista. Tunnesäätely ei synny tyhjiössä, vaan se rakentuu varhaisten ihmissuhteiden kautta. Brittiläisen psykoanalyytikko John Bowlbin kiintymyssuhdeteoria toi esiin, että lapsen ensimmäiset suhteet hoivaajiin luovat perustan sille, miten tunteisiin suhtaudutaan myöhemmin elämässä. Lapsi ei opi vain sitä, saako apua ulkoisiin tarpeisiin, vaan myös sen, ovatko hänen sisäiset kokemuksensa hyväksyttyjä, ymmärrettyjä ja siedettäviä. Jos lapsen tunteisiin vastataan johdonmukaisesti ja rauhoittavasti, hän oppii, että tunteet ovat ohimeneviä ja hallittavia. Tällöin kehittyy turvallinen kiintymyssuhde,
joka tukee myöhempää tunnesäätelyä. Sen sijaan, jos tunteita vähätellään, torjutaan tai niihin vastataan arvaamattomasti, lapsi oppii, että tunteet ovat uhkaavia tai hallitsemattomia. Tällöin säätely tapahtuu usein joko liiallisena tukahduttamisena tai ylivirittyneenä reagointina. Tunnesäätely ei siis ole synnynnäinen ominaisuus, vaan opittu taito, joka rakentuu vuorovaikutuksessa. Lapsi lainaa ensin aikuisen hermostoa. Rauhoittuu, koska joku toinen rauhoittaa. Vasta myöhemmin tämä kyky sisäistyy ja muuttuu itsenäiseksi säätelyksi. Jos tämä kehitys jää vajaaksi, se ei tarkoita pysyvää puutetta, vaan oppimattomuutta. Aikuisuudessa nämä varhaiset mallit näkyvät siinä, miten ihminen suhtautuu stressiin, ristiriitoihin ja omiin tunteisiinsa. Joku vetäytyy ja sulkeutuu, toinen reagoi voimakkaasti ja impulsiivisesti. Kumpikaan ei ole luonteen heikkous, vaan seurausta opituista strategioista. Tunnesäätely sekoitetaan usein tunteiden tukahduttamiseen, mutta nämä ovat psykologisesti hyvin eri asioita. Tukahduttaminen tarkoittaa yritystä työntää tunne pois tietoisuudesta tai estää sen näkyminen ulospäin. Tunnesäätely taas tarkoittaa, että tunne tunnistetaan, mutta sen ei anneta ohjata käyttäytymistä hallitsemattomasti. Tämä ero on ratkaiseva henkisen kestävyyden kannalta. Amerikkalaisen psykologi James Crossin tunnesäätelyä koskeva tutkimus erottaa toisistaan kaksi keskeistä strategiaa: kognitiivisen uudelleenarvioinnin ja suppressiivisen tukahduttamisen. Uudelleenarvioinnissa ihminen muuttaa tapansa tulkita tilanne ennen kuin tunne ehtii hallita toimintaa. Tukahduttamisessa tunne on jo syntynyt ja ihminen yrittää vain estää sen ilmaisun. Tutkimusten mukaan uudelleenarviointi vähentää pitkän aikavälin kuormitusta, kun taas tukahduttaminen lisää stressiä, fysiologista kuormaa ja emotionaalista uupumusta. Tunteiden välttely ja tukahduttaminen eivät poista tunnetta, vaan siirtävät sen. Patoutunut tunne etsii purkautumistietä, ja usein se näkyy epäsuorasti prokrastinaationa, ahdistuksena, ärtyneisyytenä tai vetäytymisenä. Tässä kohtaa yhteys kanavalla julkaistuihin aiempiin videoihin on selvä. Video prokrastinaatiosta, eli lykkäämisestä. Lykkääminen ei ole laiskuutta, vaan keino välttää epämiellyttävää tunnetta. Video ahdistuksesta, hetkellisenä tunteena. Ahdistus ei ole vihollinen, vaan merkki siitä, että jotakin yritetään hallita väärällä keinolla. Pitkällä aikavälillä tukahduttaminen kaventaa elämää. Ihminen alkaa rakentaa arkea tunteiden välttämisen ympärillä sen sijaan, että oppisi toimimaan niiden kanssa. Tunnesäätely ei vaadi tunteiden poispainamista, vaan kykyä sietää niitä riittävän kauan, jotta toiminta pysyy linjassa arvojen ja todellisuuden kanssa. Se, miksi jotkut ihmiset kestävät enemmän kuin toiset, ei johdu siitä, että he kokisivat vähemmän tunteita tai että elämä olisi heille helpompaa. Ero löytyy siitä, miten mieli ja hermosto palautuvat kuormituksesta. Kestävyys ei ole kivuttomuutta, vaan kykyä jatkaa toimintaa ja toipua rasituksesta ilman, että sisäinen järjestelmä ylikuormittuu pysyvästi. Hermoston joustavuus on tässä keskeinen tekijä. Joustava hermosto pystyy siirtymään kuormitustilasta takaisin rauhallisempaan tilaan. Kun tämä kyky on heikentynyt, ihminen jää ikään kuin jumiin stressireaktioon, jolloin pienetkin vastoinkäymiset tuntuvat raskailta. Tämä ei ole luonnekysymys, vaan seurausta toistuvasta kuormituksesta, puutteellisesta palautumisesta ja opituista reagointimalleista. Opitut mallit vaikuttavat siihen, miten ihminen suhtautuu vaikeisiin tunteisiin. Jos tunteet on opittu kokemaan uhkaavina tai hallitsemattomina, niitä pyritään välttämään tai tukahduttamaan, mikä lisää kuormaa pitkällä aikavälillä. Kestävä ihminen ei pakene epämukavuutta, vaan kykenee olemaan sen kanssa ilman välitöntä toimintaa. Tässä auttaa myös kyky nimetä tunteita. Kun tunne saa nimen, se lakkaa olemasta pelkkä epämääräinen uhka ja muuttuu käsiteltävämmäksi kokemukseksi.
Kestävyys rakentuu siis useista tekijöistä. Hermoston tilasta, opituista säätelykeinoista ja valmiudesta kohdata epämukavuutta. Vahvuus ei tarkoita tunteettomuutta, vaan sitä, että tunteet eivät vie toimintakykyä. Ihminen voi olla väsynyt, epävarma tai ahdistunut ja silti jatkaa eteenpäin. Juuri tämä erottaa kestävyyden kovuudesta ja tekee siitä aidosti inhimillistä. Marcus Aureliuksen stoalainen ajattelu tarjoaa yllättävän modernin näkökulman tunnesäätelyyn. Hänen ydinteesinsä on yksinkertainen. Et voi hallita tapahtumia, mutta voit hallita suhtautumistasi niihin. Tämä ei tarkoita tunteiden kieltämistä, vaan huomion siirtämistä siihen, mikä on omassa vaikutusvallassa, toimintaan, arvoihin ja velvollisuuteen. Stoalaiset ymmärsivät, että tunne syntyy automaattisesti, mutta siihen ei ole pakko reagoida vaistonvaraisesti. Tunne ja teko eivät ole sama asia. Kun huomio kiinnitetään sisäiseen vakauteen eikä ulkoisiin olosuhteisiin, tunnekuorma kevenee ja ihminen pysyy toimintakykyisenä. Stoalaisuudessa kestävyys ei synny mukavuudesta, vaan järjestyksestä ja mielen koossa pysymisestä paineen alla. Vanhasta testamentista Jobin kirja nousee vahvasti esiin. Se kuvaa ihmistä, joka menettää lähes kaiken ilman selkeää syytä, kysyy avoimesti miksi, riitelee Jumalan kanssa ja ilmaisee tuskansa suoraan, mutta ei lakkaa etsimästä totuutta. Kirja näyttää, että kärsimys ja usko voivat olla yhtä aikaa läsnä, eikä kestävyys tarkoita hiljaista alistumista. Uudesta testamentista Paavalin toinen kirje korinttilaisille tuo rinnalle toisen näkökulman. Paavali puhuu avoimesti heikkoudesta, uupumuksesta ja ahdistuksesta, mutta kääntää ne voimavaraksi toteamalla, että voima tulee täydelliseksi heikkoudessa, mikä korostaa samaa ajatusta kuin moderni tunnesäätely. Sisäinen vakaus ei synny kontrollista kaikkeen, vaan rehellisyydestä ja suunnan säilyttämisestä vaikeuksien keskellä. Yhteenveto. Tunnesääntely ei ole kovuutta, laiskuutta tai tunteiden sivuuttamista, vaan taito, joka rakentuu hermoston tilasta, opituista malleista ja kyvystä sallia epämukavuus ilman, että se ohjaa toimintaa. Kestävyys ei synny siitä, ettei tunne mitään, vaan siitä, että ihminen pystyy pysymään toimivana paineen alla ja palautumaan vastoinkäymisistä. Sekä moderni psykologia, stoalainen ajattelu että Raamatun kirjat osoittavat samaan suuntaan. Todellinen vahvuus rakentuu totuudellisuudesta, sisäisestä järjestyksestä ja kyvystä valita, miten tunteisiin vastaa. Jos pidit videosta, tilaa kanava, tykkää videosta ja osallistu keskusteluun kommenteissa. Nähdään seuraavan videon parissa ja kiitos kun katsoit.